Makura kysyy, mikä on joulupukin puolue? PPP, eli pukin oman puolueen puolue. Yksi puolue järjestelmällä me mennään täällä korvatunturilla. Ja kaikki tontut ovat samaa mieltä asiasta. Vai mitä tontut? Kuka ei vasta? Teräspätkä! Does Pukki got moves like Jagger? Pelaaja 66 kysyy. Mitä Pukki tekee kesäisin muuta kuin ryyppää? No ryyppää! Siinä on kivasti kirjoitettu, mutta kyllä nyt Pukki tekee muutakin kuin vain ryyppää. Niin, no ryypäämisen lisäksi, tai Pukki valmistautuu aattoa varten. Heti kun aatto loppuu, pitää siirtyä seuraavan aaton suunnitteluun. Garomasta! Ikävä kuulla, että Pukin muisti temppuilee. No Pukin muisti heitti vähän tälleen 9 vuodella, mutta ei se nyt niin suuri asia ole. Tuli siitäkin kuitenkin mieleen, että onko Pukilla asiaa, jonka hän tahtoisi unohtaa, jotta voisi kokea sen uudelleen kuin ensimmäistä kertaa. Sanoiko Pukki tuon viimeisen vähän liian hiljaa? Pukki pahoittelee. Makujen kokemus, se kun ensimmäisen kerran sai. Vaikka unohtais Castawayn, et sen näki suusiksi. Jee, Tom Hanks on hyvä jo. Aleksi Valoranta. Pukin herkkä mieli on järkkynyt viime vuosien ajan. No eikä ole. Niin että muistikin on menettänyt. Pukki ei edelleenkään ymmärrä. Pitäisikö sitä virkistää? No eipä nyt silleen tarvitse, sillä kyllä Pukki aika hyvin kaiken muista, että nyt vaan kävi, että tää vielä jatkuu, jolla on piilotettuna jotain. Steariini! Oi, mistäkään tuokin tuo? Jatketaan.